No niin, nyt laitetaan heti uudiskin tulille. Ei tarvii lopussa miettiä, että paljon peli on, niin saadaan katsottua tarkasti koko ajan. No niin, nyt on tämmönen rata täällä mielessä kuin Orimattila. Täällä on amatööri SM-karsinnat tuossa parin viikon päästä, niin piti tulla itse ratamestari Ville Lehtisen kanssa katsomaan, että missä kunnossa tää on nyt. Tähän on vähän muutoksia tullut tässä kevään mittaan. Terve vaan Ville sinne kameran taakse myös. Moro moro, täällä ollaan. Lähdetään heittele, ei siinä se kummempi. Sitten se ei ole muuta kuin aloittaa tämmöisestä väylästä, mikä on 90-metrinen par 3. Siinä on mando keskellä, joka pitäisi saada oikein, ja sitten se on aika tonne oikealle. Oikealle menee se kori. Nämä on vähän huonoa, kun ei näitä meinaa näkyy näitä koreja tästä, mutta whatever. Tietä pitkin hyvät skipit. Otti se viimeiseen puuhun siellä jossain, mutta pitkä putti. Mulliganilla tietenkin, heitä toinen perä. Selvä. Onko se? Joo, sieltä tulee. No niin, koira ulkailuttaa, että meni. No se. Joo. Sehän oli mandomissi. Mitäköhän siinä kävi? No se on pöntös. Sinnehän se kolahti. Joo. No siinä oli pari hyvää forea heti alkuun. No kyllä siihen vähän jää vielä puttiin. Otaks mä heti tota? Olisiko kiva ottaa ensimmäiselle väylälle heti yksi hyvä putti? Jännätään meneekö se. No helposti. Jee. Näytäkö vähän sitä sun putteria, vitsikö on hieno. Mistä tollasia saa? Niitä saa Fripastorelta. Wow. Eikö se aika hieno? Felonissakin on aika hieno stämppi. Kakkosväylä. Tää on muuttunut viime vuodesta vähän. Par 300 metriä. Mitä mä sanoisin? 15 metriä oikealle siirtyy. Tuolla puitten välistä vähän pilkottaa kori. Me joudutaan varmaan sinne vähän alivakaata väylistä tarjoamaan päkkärillä. Matalahan se on. Matala sinne monttuu. Niin. No se on aika. Siellä mä olin monta kertaa kisoissa. Tutuksi tullut paikka. No onhan se taas liian korkea. Siellä osui puuhun oikealla metsässä. Eikä. Tää on aika pitkä koitto ylämäkeä ja mitähän tonne voisi olla 15 metriä. No, ei saa lannistua. Tää on vasta 2 väylää pelattu, 16 jäljellä. Kyllä, mitä vaan voi vielä tapahtua. Vaan voi tulla. 3. väylä. Tää on kaikista väylistä hienoin täällä. 143 metrien par 3. Ja tässä on aika iso pudotus. Tää on hirveän hieno. Tässä pitää katsoa, kun tuossa vasemmalla on tiipaikka, että siellä ei sit olisi ketään. Jotain vakaata. Väylis tai distance. Mennään vähän Mario-teemalla tänä vuonna. Tuleeko vielä läpi sieltä? Puuhun, keskellä väylää. Juu. Näyttäisi hyvältä. Vähän nosti tuolla. Juu. Meni paremmin läpi. Niin, mutta aika varmaan samoissa kuin sulla. Se varmaan pomppasi vielä tuolta. Joo. Vähän tää Orimattilan teema joka väylällä se pitkillä väylillä, että saat aina siinä ringin reunalla vähän kauempana. Näet korin, tiedät, että sun on pakko ajaa, jos sä haluat sen pörön. Ei. Yes. Oli se. Hyvä koitto. Hyvä koitto. No niin. Sain 2 paaria. Aika kova. No niin, 4. väylä. Nyt sitten aletaan heittelee näihin käppeihin, mitä täältä Orimattilasta kyllä löytyy. Tää on par 3 ja 83 metriä. Oikealla on niin syvä pudotus, että sinne ei halua. Ja vasemmalla on niin syvää tiheikköä, että sinnekään ei halua.
No kyllä on sillä hienoja kiekkoja reppu tähän. Ja on flätti. Lucidex Verdi. Se on mun go-to-midari forelle. Jäi ylös. Osu vielä johonkin risuun siellä. No supuu. Niin kuin näette, kapea on väylä. Parempia lähäreitä kiitos. Oliko kakkosväylällä? Ei kun ykkösiä kakkosväylällä. No en tiedä oliko se parempi, mutta on se vähän lähempänä. Sitten kun tuolla takana on vielä tuolla pieni troppi, niin Voit sä laittaa siihen allekin ihan rauhassa. ei me kori näkyy, niin me ei silloin safetailla. Kyllä. No niin, viitosväylälle. Par 300 metriä. Tää on vähän hämäävä tää snadi ylämäkeä, mutta tässä kun heittää, niin monesti sen unohtaa. Sinne pitää pikkasen enemmän tehoa laittaa, mitä ehkä aattelee. Oikealle ei halua, siellä on monesta aika pusikkoista. Joo, tää on vähän ärsyttävän helppo väylä, sanotaanko niin. Mut niin kuin tänäänkin, vastatuuli. Ottaako rollit alas? Ei! Taisi jäädä sinne. Se on ainakin korkea. Ei tää riittää, se on varmaan ihan siellä sun vieressä. Mutta tää rolli korille päin. On se siinä kympis, mutta siellä on aika julma toi droppi takana. Kyllä. Onko kympin deathputti nyt sulla siinä? Niin, sitähän tää vähän näyttäisi. Aika julma toi greeni täältä päin katsottuna. Juu. 5 senttiä matala. Kyllähän tää vähän jännittää. Mutta äsken tuli jo semmonen ihan hyvän tuntunen putti toi äskeisellä väylällä. Niin. Sä oot yli metrin lähempänä, ei pitäisi jännittää. Ei mua jännittää. No niin, kyllä tää peli vielä täältä. Hieno perä. Yes! Joo. Kutosväylä, 111 metriä suoraan tuohon väliin. Ja nyt jos ei vielä tullut selväksi, niin aika monet väylät täällä on aika tiukkoja nämä gapit, koska tonne pitää heittää yllättävän lujaa. Silmät kiinni ja täysin. Se on se mun tapa. No, silmät kiinni ja täysin ja sieltä hysselinja löytyy. Sehän menee muuten sieltä korille asti. Skipit. Juu, ottaa se skipit, niin No, siellä on korin tasalla. 8-9 metrinen. heität sä samaan linjaan kuin mä heitin. Mä en tiedä. Katsotaan mistä tää menee. Joo, katsotaan. No hyvin, se osui käppiin. No Kyllä joo. sielläkin niinku ehkä 15. Noin. Oi, kun oli hyvä putti. Ai. Yes. Yes. Ei. Ui. Nyt kävi pikkunen lapsus. No niin, seiskaväylä on 75 metriä alamäkeä. Ja mitä sä Ville teet? Ajattelin näyttää, että tämä silta on mando, jonka alta pitää heittää. Ihan sama heitätkö tuolta pienestä reiästä, ton puolen pienestä reiästä vai tästä keskeltä isosta reiästä. Mutta sillan alta on mentävä. Toivotaan, että se uisi lähelle koria. Skippipeliä, hyvä peli. Vähän jäi sinne montun pohjalle. Niin. Pikkukäppi. Mut ei Jarno mennyt lähti kyllä. oikoreittiä. Ei mennyt ihan korille. Tämä greeni on aika ilkeä. Koska siellä on heti tiputus korin jälkeen, että jos heität ohi, niin voi olla sitten pokia tarjolla. Ei. Bye bye. Oh! Vitsi kun mä olisin halunnut puun kautta mennä. Väylä 8. Eikö tää radan eka par 4? On. On. 155. Tätä on viety parikymmentä metriä taaksepäin. Tuossa näkyy edellinen heittopaikka. Siihen on ilmestynyt mando, että sen vasemmalta puolelta pitää heittää. Ja kovaa tonne ja sitten toivoo, että siellä on heitto sinne mäen päälle, missä se kori on. Ja greenikin on aika ilkeä sitten siellä lopussa. Oli puhe niistä
Mario-kiekoista, ne taas löytyy uusi. Yksi sininen Mario. Tässä pitäisi olla semmonen, mitä hän nyt sanoisi, 110 metrinen fore, että sä pääset turvalliseen paikkaan. Kyllä mä sanoisin, että se oli aikaa hyvä. En tiedä, menikö kaikista puista ohi vai osuko vielä jonnekin. Kyllä. No oli sen Osuu ainakin nätisti napakka. väylää, mutta feidaako liian On liian äkkiä? aikaisin, joo. Ei, osu puuhun. Tässä voi periaatteessa käydä mitä vaan, mutta kyllä mä nyt niinku haluan niitä pöröikin ottaa. Että... Et jos se fore jää lyhyeksi, niin sitten on riski olla täällä. Ja Kyllä. Vähän jäi lyhyeksi. Se 15 metriä olisi pitänyt saada lisää. No joo. siis korihan on tuolla ton hiekka kumpareen päällä. Todella inhottavassa paikassa. Kriini on, voisin sanoa, ärsyttävä. Tässä on pieni riski, että Snadisti tielle se puu. Puttaa tuohon mäkeen, niin pääset helpommasta paikkaa jatkaa. ei me putata mäkeä. Ja me lähdetään kikkailemaan. Kuulostaa erittäin hyvältä. Vähän piti puuta varoa. Mitta on riittänyt, mutta feidaa näköjään tonne. Joo, se on niin paljon No. ylämäkeä, että se kyllä nappaa noin kiekot. No ei oo ainakaan vasurissa. Oh, Perus. nyt otti ilkeät rollit. Oli menossa 5-6 metriä, sit se lähti. Nyt on semmonen homma, että nyt me tehdään poikkeussääntöä, vaikka kori näkyy. Nyt me ei todellakaan ajeta. Se ei ehkä käynyt vielä ilmi tuossa videolla äsken, ennen kuin ei päästy tänne asti, mutta korin jälkeen heti alkaa aika jyrkkä alamäki. Joo, eiköhän se jäänyt. Jee. No niin, väylä 9, par 460 metriä. Jos joskus radoilla on semmosia niinku unelmien murskaajia, niin tähän on se. Heitetään ylämäkeä, saa olla aika kova heitto alkuun, näkyy mando ja sitten on vielä matkaa korille. Et mä oon yleensä ottanut tähän semmosen 6 tai 7. Joo, tässä me vaihdettiin vähän tiin paikkaa. Tii oli 6-7 metriä edempänä. Mando oli tässä ekassa koivussa, mutta se jätti sellainen pienen porsaanreiän, että jos kiekko kimpos puusta tänne pururadan suunnalle, sä pystyt lähteä oikoreittiä menemään ja silloin on aina sivulliset vaarassa. En tiedä, onko tämä nyt sitten ärsyttävä väylä jollekin vai ei, mutta On. oho, Hohoja. Joo, tää on siis mulle radan pelottavia heittoja. Oho. ouch. Katsotaan, Jarno ajoi itsensä aikamoiseen vankilaan. Tää niinku nyt harmittaa, että ei tullut sitä mandomissia, että se olisi kyllä kelvannut. No nyt se on siellä. Nyt se on siellä tropparin takana. Ehkä se on tossa. Mä ajattelin, että se oli sentään väylällä. Kyllä mä joudun sit jonkun foren vaan viskaseen tosta. Ja tonne mutkan taakse pitäisi heittää. Se kääntyy vähän vasemmalle. Ei ole helppo heitto tää kolmosheitto. On ihan hyvä tästä. No, sinne se jäi mäen päälle. Oi vitsi. Nyt joudutaan keksiä täältä jotain taikoja. Niin monta puuta on taas eessä. Ja taas osuttiin On se vissiin. siellä jossain kuin. Osu käppiin Osu. ja se on siellä korilla. Hieno Osuko heitto. siihen kiveen jopa? Näin pitkälle piti tulla, että päästiin kaivaa Vipäx Harppi foreneppikiekko käyttöön. Siellähän se on. No se on siellä. Ja taas pelastellaan paari. Tää on yleistä Paarikone täällä. ruksuttaa. Se oli varmaan itse asiassa tähän väylään elämäni paras lähäri. Se oli kyllä todella hieno. Se oli hyvä. Alle 10 bar 3, 90 metriä. Koria ei näy, mutta se on tommonen
Saa olla fore. Mitä heitä aika korkealle, että se krässää tonne aika oikealle sitten. Vähän pitää vältellä puita, mutta kyllä siinä on aika selkeä linja sitten kuitenkin. Forella me pelataan itekin. Moni heittää päkkäri Antsan putterin. Menee perille kyllä. No se ei osunut mihinkään, niin olisiko joku 10? 15 ehkä, 10-15. Joo. No se on korkeampi, niin kuin Jarno lupas. No se oli se, minkä mä halusin heittääkin. Nyt katsotaan mihin se sitten, onko pomppinut. Tästä on vaikea sanoa. Onko tehnyt jotain muuta kuin, me nähdään mikä kiekko lensi, mutta me ei nähdä mitä siellä sen jälkeen on tapahtunut. Vähän reilu 10 jäi. Niin no, on puuta eessä, on oksaa eessä. Se on. Ratamestari tulee itse raivaa sitten, jos ei kelpaa. Ei me näille tehdä mitään, mutta tää on kyllä vähän... Siihen jäi. Äänet kertoi pahaa, mutta onneksi pysähtyi. Joo, ei ollut pitkä matka. Ei ihan niin lähellä ollut kuin mitä olisi toivonut. Mä ajattelin, että mä olisin ollut tossa 5 metriä lähempää. Nyt on joku 12 ja ihan hirveä kuolema takana. On muuten hieno. Se on siellä. Ei tunnu kuolema missään. Nice. Ja 11 väylä par 4 jatkuu 147 metriä. Tämmöiseen väliin. Kartautuu oli ehkä 70 vasemmalle, eli aika vakaalla. Mä heitän varmaan justisella itse tonne. Siellä on semmonen tie, mihin tän haluin. Sieltä sitten katsellaan, miten se jatkuu. Tää on mun toinen vakio bogi täällä kyllä. Niin jos me saatais jotain muuta kuin se. No kyllä se nyt oli aika täydellinen, jos itseltäni kysyn. Mutta se voi olla, että se on vähän liian sisällä kuitenkin. Katsotaan. Vähän jäi vajaa. Osuttiin kantoon. Joo, se jäi siihen sisämutkaan pikkasen. Feloni vaihtuu vähän alivakaampaa, feloni kulutetumpaa. Ja fore jatkuu tonne. Koret jatkuu. Vasemmalla on lopulta kori. No mut ihan täydellisesti siellä keskellä. Parin kymppiä, kuule. No, ei oo tyytyväinen. On se, ihan hyvä se oli. Ihan hyvä. Ihan hyvä. Ihan hyvä se oli. Olisi pitänyt olla 2 metriä oikeellinen, jos tässä heittää bäkkäri hysseen, mutta nyt joutuu Kyllä. venkoilemaan täältä. Kori on suoraan eteenpäin, tuon kaikkien puitten takana. No ei pidä kyllä ikinä loppuun asti. Ei pidä tarpeeksi. Mut meni sinne kuitenkin. On, sieltä pelaa paarin. Päästään lähäriä sieltä mettästä, että sieltä mä yleensä sen bogin otan. Kuten sanottu, mä oon täällä tämän puskan toisella puolella, että yleensä tää lähäri on sitten aika vaikea. Meninkö sanomaan etuajassa, että kyllä tuot paariin pelaa, mutta nyt se on sellaisessa paikassa, että en tiedä pelaako tuot paariin. Kyllä se pelaa paari. Se oli aika hyvä heitto. Mä osuin ekaan puuhun. Ja silti noin hyvä. Joo. Broditsille terkkua, että nämä on mun suosikkikorit. Ui! Ei yläpantaa lähemmäs. Putetaan sutekana tosta. Joo. Kyllä mulle paari kelpaa tältä väylältä. Kyllä mullekin. Ja paaraneloset sen kun jatkuu. Tää nyt ei pitäisi teoriassa olla niin paha kuin noin pari aikaisempaa ainakaan itselleen, mutta on siinäkin mando. Kääntää tonne oikealle alas. Tässä on niin semmoinen viettävä mäki koko matkan. Että jos heittää kovaa ja liitää tonne oikealle, niin se voi oikeasti olla siellä todella pitkälle. Nyt ehkä ihan eagle-putilla, mutta pitkällä kuitenkin. Sviitti on sanotaan, että 115 metriä suoraa. Sitten sieltä menee sen jälkeen ihan suora alamäki, leveä alamäkikäppi. Mutta harva lähtee pelaa sieltä. Katsotaan mitä Jarno tekee. Niin, mä yritän vaan heittää kovaa ja tuohon keskelle ja katsoa mistä se löytyy. Aika semmonen mitä toivookin. No se on suora satku kymppi. Niin, kyllä. En tiedä ihan menikö sinne sviittipaikoille, mutta aika hyvä paikka. Siellä on puita aina edessä. Niin. Oho, pikku jänkki. No mando suoritettiin oikein. Hienosti ui. Ollaan varmaan aika rinnakkain siellä. En tiedä.
On se ylisotku. Se kuja alas olisi mennyt tuossa 5-10 metriä eteenpäin. Joo, mä oon tossa. Niin mulla on periaatteessa kuja, mutta mulla on vähän tämmönen haastava stanssi. Tuolla näkyy kori. Tästä on vielä se 85 varmaan, Joo. 90 tonne. Kierrä se puu, mutta liikaa hyssää. Joo, ehkä 10. Jarno heitti noin 115 avaukseen ja tässä on aika kiva käppi tonne alas. No se on ainakin On se just hyvä. mitä mä hain. Ui. Joo, Sehän on siellä korin alla. se oli hyvä. Viihtelyä Hei. varmaan luvassa. Taas ringin reunalla. 12. Ei mene. Ei mene. Olipa huono putti. Se oli Ei päivän tullut huonoin putti. Ei tullut puolikasta pistet, kun ei osunut laitteet. Ai vitsi, mulla on kärpänen silmässä. Jee! Kaikkea se yritti keksiä, ettei se Yes! koro menisi, mutta silti se ottaa sen. Kyllä. Joku kärpänen Älytön. silmää. Just oli puttamassa. Hieno pörö, hieno pörö. Hieno pörö. Kyllä. Paarimies tekee paarin työt. Mut se riittää täällä, Se Ville. riittää. Paareihin pitää olla tyytyväinen täällä. No kaikille, jotka on sinne AMA SM-kisoihin tulossa, niin ei kannata lannistua, vaikka tulee paari, koska Ei. se kyllä riittää. Varautukaa siihen, että tää on sellaista paarin pelastelua täällä. Kyllä, ihan koko ajan. No niin, väylä 13 mun sitten täysin inhokki väylä. Tuolla suoraan edessä, par 300 metriä alamäkeä, niin näkyy korotettu kori. Mun ainoa pelikirja on tähän se, että mä heitän tonne tietä pitkin ja crashaan forella läpi. No niin, nyt kun meillä on täällä tämmöisiä esteitä radalla, siinä kävelee pieni lapsi äitinsä kanssa, niin ei viititä heittää päälle. Kysytäis Ville, että mites paljon sä käyt täällä pelaa? Kävisin mielelläni paljon, mutta työt vähän estää. Yrittäjänä kun tekee urakalla hommia, niin sanotaan, että heittopäivät jää aika vähiin. Onko tää nyt sitten helaheittojen kisaheitot ja 1 viikkokisa mukaan lukien, niin olisiko tää nyt 6. kierros? Siinä on kaikki heitot 3 viikon, 4 viikon ajalta. Et en ihan hirveästi ole nyt kerinyt käydä heittämässä. Joo, tää on niinku sun mastermindin luomus. Joltain osin. Joo, Vähän, tai nämä osittain. päivitykset niin, on no teidän. ei pelkästään mun, että siinä on Närhen Miikka ollut mukana ja ehkä onnistuttu, ehkä ei. En tiedä, katsotaan mitä, mitä sitten amakarsinnoissa muut heittäjät on mieltä. Et sun pitää keskittyä joka väylään, joka heittoon, että sä pelaat sen paarin, ehkä pörön otat, mutta jos et sä keskity, äkkiä tulee virheitä ja sitten tulee väriä korttiin. Että Kyllä. Nyt vaan, toivotaan, että menee jostain läpi. Sinnehän se meni. Joo, oli aika se. Johonkin oksiin. Juu. Ja hei! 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 Mä en ole ikinä osunut tohon ja nyt mä osun siihen. Huppista Voi vitsi, keikkaa. mikä osuma. On se vähän synkkä se metsä siellä. Eihän sieltä tulee tietysti. Pitääkö meidän ottaa vähän aikaa? Joo, otellaan vaan taas kävelijät. Sitten aletaan skrämpläilemään eikä olla missään kovin kivassa paikassa. No hyvin scramblattu. Tätä ei tarvitse runata. Se oli vähän sellainen seittailun makua. Voi veljet ja 15 ja korotettu kori. veljen sisko. Ja paariputti on kyseessä. Kummin kaimat. Tää on aikamoinen. No, se löytyy sieltä alta. No niin, päivän eka poki tulossa. No, päivä aika poki, sullekin vähän väriä korttia. Ollut aika tylsää sen. Oliko ykkösväylänpörä? Tästä näkee tänne, miten korkea tää on tää kori. Yes. Mua aina jännittää, kun tää ei ole ihan tässä alla. Ja sit mua jännittää silti, vaikka tää on tässä alla, kun mä en yltä tonne. 14 väylä. Nyt on sitten vuorossa 110 fore tiukkaan käppiin. Vaatii aika napakan ja aika tarkan foren. Kun ei osu... Ei, kun oli vähän voimaton. Osu puuhun, mut kimpos keskelle väylää. Juu, mutta jos se olisi ollut 2-3 metriä pidempi, niin se olisi voinut olla korilla. Kyllä. Joo. Kympissä nyt luulisi oleva. Mitäs tää olisi? 22. Voi mennä. Ai. Ui! Oli ihan hyvä. Oli muuten hyvä.
Ei päästy rinkiin tällä kertaa. Tälläkään kertaa. Tälläkään kertaa. Tällä väylällä se on hyvin yleistä. Pistetään sitten putti Ei sisään. tarvii. Hieno birdie. Yes! Yes. Hyvä. Viimeinen ketju pelasti. Juu, näytti, että voisi tipahtaa, mutta Voi nyt vielä jäi. tipahtaa, mutta joo. Väylä 15 on par 305 ja vaatii, sanoisin 10 metriä pidemmän heiton kuin toi äsken. Mutta kovasti kartaa oikealle ja kummun yli haluaa. Ja tän voi heittää kyllä molemmin päin. Itellähän taas forella runtaa. Sama rive käteen. Tuokaa joku mullekin näitä rivejä, kun ei mulla riitä rahat ostaa itse. No, se on siellä parikymmentä vajaan. Tonne vaan tuun sun rinnalle kohta. Olipa korkea. On liian korkea. Tulee sen sun viereen. Ei niinku kun ei riitä ruuti kädessä. Joo. No joo. No joo. No joo, meni se sinne. Meni se sinne baariin. Meniskö? Ei jaksa. Ui, kun oli linja kohdalla. Oli ihan hyvä linja, mutta Ollaan ilta pitkällä, Jarnolta alkaa olla paukut loppu, niin ei jaksa noin pitkiä. ei se jaksa. Ja tää on tätä peruspaarin pelastelua. Väylä 16. Alkaa vähenee. Onko meillä 3 heiton ero? Mun pitäisi alkaa ottaa heitto per väylä kiinni. Tää on 90 metrin tonne mäen päälle. Tästä välissä näkyy jo kori. Kokeillaan tuollaista flexiforea. Pikkainen oksaosuma. Joo, mut tuli vielä takas, niin sanoisin, että 11 metriä taas sulla siellä edessä. On liian sisällä. Fore. Väylää No pitkin. ei ollut. Ja Nyt en tiedä. oisko ringireunalla? Joo, se riippuu siitä, että se voi olla, että jos se skippasi, niin se meni lähelle, mutta Juu. taisi kuolla. Nyt mä sanoisin, että sulla on C1. Oisko 8? 8,5. Ja ärsyttävä. Mä näen sun kiekon tossa. Sä oot melkein puolet lähempänä. Mä tiedän, että sä laitat sisään. Munkin pitäisi laittaa. Mitä se teki? Se oli siellä. Niin oli. Mistä se tuli ulos? En mä tiedä. Se oli tippumassa pohjalle. Ja tarkoitti sitä, että nyt mun on ihan pakko laittaa tää. Niin, jos sä haluat ottaa yhden heiton kiinni. No Yes. kyllähän sä laitat sen. Yes. Peli on Hienoa. vielä elossa. No niin, toka vika väylä ja 2 heittoa eroa. Nyt niinku, Itse asiassa. vai onko enemmän? Meillä on 3 heittoa eroa. Eikä, mitä sä oot huijannut nyt sinne? Täytyykö meidän katsoa tuloskorttia? Pitääkö tarkastaa tulokset tässä välissä? No tehdään se. Otetaan väylää esittely alusta. Eli 17 väylä, par 3 ja 90 metriä. Nyt meillä on valitettavasti 3 heittoa eroa, koska mä olin unohtanut, että Ville oli yhden pörrön siellä välissä ottanut väylällä 6. Tää ei ole hirveän vaikea heitto, mutta tää on mulle ihan hirveän vaikea heitto. 90 metriä, kori on suoraan edessä. Pari puut siellä on tiellä, että jos johonkin osuu, niin harvemmin pääsee ihan niin kuin hirveän hyvälle paikalle. Ei kun se on puussa. Ei kato. Ei osunut puuhun. Toi on ihan hyvä. Ei kun jänkki. Tätä samaa reittiä mun kanssa. Sama puu mun kanssa. Mut sä jäät huonompaan paikkaan. En tykkää. Ei tässä matkaa hirveästi, mutta ei tää nyt niinku ihan maagisen hyvä paikka ole kyllä missään nimessä. Mut mene pataa korille. Noin. Ainakin korille. Ei Joo. tarvii selitellä jälkikäteen. Ei jaksa. Ja viimeinen väylä on par 4, 65 metriä. Tää on Orimattilan erikoisuus. Eikö se ookin? No, miten se nyt ottaa? Kapea käppi niinku tyylille on ominaista täällä Orimattilassa. 80-90 metriä suoraan. Vähän oikealle on sviitti. Toinen samanmoinen alamäkeen. Kapeata käppiä edelleen ja sitten kori kääntyy vasemmalle. Viimeisenä väylänä haastava. Varmasti saadaan väriä korttiin, ehkä jopa mekin tässä nyt. Semi-vikalla. Huonosti kävi.
huonosti kävi ja nyt me annettiin Jarnolle se mahdollisuus. Nyt on ovi auki. Kyllä mekin hamutaan, se pörö olisi nyt niinku otettava. Niin. No ei sitä sieltä haeta. Ei Jarno halunnut. En mä tykkää. Mä tykkään voittaa. Se on näkynyt tällä kanavalla aika monen kertaan. Ei oo mikään nanna-paikka. Mä olisin ottanut vähän tänne oikealle. Niin ei jos noin puut niin tielle, nyt pitää heittää joku aika jännä. Aivan liian sisällä. Vai onko? Ei, nyt se on ehkä siinä sviittipaikalla, mikä pitäisi se avaus saada. Joo. Lähdetäänkö hyökkää vai puolustellaanko johtoa vaan? Millä me hyökättäisiin? No joo, ollaan siellä varmaan aika lähekkäin. Eli siinä on suora käppi, yksi ainoa koivu eessä, kori kaartaa vasemmalle. Tai väylä kaartaa vasemmalle, kori on siellä. Onko se keskellä koivua? On. Aika tarkka jätkä. Väistetään koivua ja lähdetään ihan muualle. Niin, no, osutaan vaikka sitten mäntyyn. Se on, kun se pelottaa niin paljon, niin osutaan Kyllä. mieluummin mäntyyn. Näin. No se oli se, mitä luvattiin. Kyllä, yleensä tehdään se, mitä luvataan. Aika tärkeää, että saataisiin edes bogi tästä. Tai sit sisään. Ei mene sisään. Vielä löytyi puu. Vielä löytyi puu sieltä. Sama homma. Vipäx-harppua kädessä. Kiva lopettaa hyvään puttiin tää kierros. Tai sit huonoon puttiin. Mieluummin siihen hyvään. Otetaan mieluummin hyvä. Tehdään tää niin monta kertaa, että tää menee. On se. Ja ekalla. Ekalla. Niin kuin Yes. kaikki muutkin heitot aina. Nyt on for the win, pari yritystä. Ja ekalla. Ekalla. Tuuletan nyt vähän. Yeah! Nyt te näette videon. Haastava rata. Heittäkää paremmin käppiä, Juu. kun tuutte heittää. Ja muistakaa olla kärsivällisiä. Jos te pelaatte paaria etuisiin jälkeenkin, olette nollissa, niin jatkakaa, pelatkaa paariin. Se nollakierros on hyvä tulos. Ei kannata lähteä hölmöilemään. No niin, kiitos. Moi.